Tervehdys, minä olen Aki Linnanahde. Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on sitten niin paljon kaikenlaista. Tällä videolla käydään otsikon mukaisesti läpi NHL-asioita, kurkataan liigan siirtomarkkinoihin ja kun paljon on pyydetty, niin totta kai myöskin tšämppärin puolivälieräpareihin katsaus. Mutta jos sä oot niin kova futisniilo, että sä et kerta kaikkiaan jaksa sitä lätkäjuttua, tai vastaavasti toisinpäin, lätkä kiinnostelee, mut futis ei, niin noi futisjutut alkaa kohdasta. Eka kurkkaan tohon liigan siirtoikkunan, joka siis nyt meni kiinni tämän kauden osalta. Ei siellä nyt mun mielestä mitään kovin maagisen, ihmeellisen, kummallista tapahtunut. Ehdottomasti isoin kala oli Juhi Aaltonen. Lahden peli kans pisti kaiken myyntiin, mikä myytävissä oli, ja Aaltosen siirto Kärppiin oli tietenkin nerokasta. Me nähtiin jo heti viikonlopun peleissä, että Aaltonen on nopeasti sinut ton joukkueen kanssa, ja nimenomaan Aaltonen on sitten se taikuritaiteilija, joka sen 1-2 ratkaisevaa jatkoaikamaalia tai syöttöä pystyy antamaan, jotka on kuulla arvoisia keväällä. Eli nappihankinta Kärpiltä, ei riskiä, pelkästään voitettavaa. Toinen hyvin mielenkiintoinen oli tämä IFK:n Antti Tyrväinen. Kyllähän IFK:ssa pitää aina joku Tyrväinen olla, ja nyt kun Juhani on Ruotsissa, niin Antti tuo sinne sitten sitä sellaista ihan takuulla päävalmentaja Pikkaraisen kaipaamaa munaa, rytinää, asennetta. Ehkä sitten, kun se nyt jostain syystä se Kangasniemi joutui niin kuin sivuraiteille IFK:ssa, ehkä tässä kohtaa kautta mä luulen, että toi Tyrväinen on tärkeämpi palanen IFK:lle ja nimenomaan Pikkaraisen IFK:lle keväällä. Eli mä pidän hyvänä hankintana. No IFK tuli se toinenkin, ei siitä sen enempää. Mitäs vielä? Tappara. Aina hakee jonkun vahvistuksen. Nyt puolustuspää vahvistui. Varmasti hyvä haku sekin. Mutta ehdottomasti kiinnostavin muuten oli loppuviimein toi Lindstenin, Jasper Lindstenin siirtyminen Kärpistä Porin Ässiin. Tässä on sellainen kaveri, jossa on ihan valtava potentiaali. Syystä tai toisesta en oikein tiedä, mistä jäi, mutta Kärpissä ei päässyt siihen kukoistukseen, mitä odotettiin. Turun palloseurassa näytti upeita otteita, ja nyt sitten ensinnäkin on jo tähän kevääseen Ässille tärkeä pelaaja. Nythän ton viikonlopun kierrosten jälkeen voidaan todeta, että Turussa ei tänä keväänä viulu soi runkosarjan jälkeen. Mutta toinen pointti on myöskin se, että Lindsteinia editään nyt hienosti ajaa myös keväällä sisään, eli sitten ensi kauteen, sopimus myöskin ensi kauteen, niin Lindstein tulee olemaan varmasti koko joukkueen tärkein pelaaja. Erinomainen haku Porin Ässiltä. Sitten toi Ramstedin lähtö Saipasta auttamaan Espoota oli myöskin mielenkiintoinen, mutta ei näistä nyt sen enempää. Kuten mä sanoin, niin ei mun mielestä niin kuin isossa kuvassa asetelmat ihan hirveästi nyt heilahtanut tämän siirtoikkunan myötä. Mutta sitten NHL:ään. Carolina Hurricanes hävisi Edmonton Oilersille lopulta viime yön pelin, mutta Sebastian Aho 2 maalia ja 1 syöttö. Tossa viime yön pelissä muuten oli NHL:n kuumimpia maalintekijöitä vastakkain. Lähdetään nyt ensin tosta Ahosta. Hänellä nyt siis 33 maalia jo kasassa tällä kaudella. Ja itse asiassa Aho nousi myöskin parhaaksi suomalaiseksi pistemieheksi tässä kohtaa. 33 maalia on kyllä valtavan kova suoritus ja selkeästi menee maaliennätys uusille urille, uusille lukemille 40 maalia heittämällä rikki Aholla tällä kaudella. Aho on myös selkeästi paras suomalainen maalintekijä. Seuraavana oleva Patrick Laine on iskenyt 24 maalia. Nyt voit taas kommentteihin laittaa kuittailut Laineesta viime videolle, kun hehkutin sitä Laineen hienoa saldoa ja sitä, että on taas kovassa iskussa, niin täytyy myöntää kieltämättä. Onpi ollut taas Laineella vähän hiljaisempaa. Mut Laine kuitenkin toiseksi paras suomalainen maalintekijä. Sitten tossa on Mikko Rantasta, Barkovia. Barkovia. Ja täytyy muuten myöskin toi Hintzin nimi. Upeata kautta Roope Hintz vetää Dallasissa. Mutta jos katsotaan Karolainen tilannetta tossa Metropolitanissa, niin se on sitten todella tiukka. Koko toi Metropolitan. Käytännössä Rangers ulkona ja New Jersey Devils ulkona. Tästä nyt varmaan kukaan ei ole eri mieltä, mutta sen jälkeen, niin tossa on, kuten näkyy, kaikki vielä täysin mahdollista. Ja kyllä Carolina kaipaa nyt paljon muutakin kuin Sebastian Ahon virettä. Tulee olen tiukilla aivan loppuun asti ja tää Metropolitan on äärimmäisen mielenkiintoinen. Äärimmäisen. Taas mä sanon toden, äärimmäisen. Jos katsotaan vielä sinne Itään Atlantin puolelle, niin Florida on kyllä kans kovassa paikassa. Mulle on ollut karmea pettymys Sergei Bobrovski siellä maalin suulla. Viime kesänä, kun tää siirto tuli, niin mä ajattelin, että jes,
Tämä oli nyt se viimeinen niitti Floridan pudotuspelipaikalle. Barkov on kantanut sitä jengiä pitkään ja nyt sitten saadaan se maalivahtitilanne sellaiseen kuosiin, että kaikki voi tuulettaa Floridassa, mikä muutenkin olisi tärkeää, että Florida pääsisi sinne pudotuspeleihin, että jengi käy niissä peleissä. Niin nyt sitten Bobrovski, saldot. Kattokaa nyt itse näitä saldoja. Kaukana siitä, mitä minä odotin tai varmaan kukaan muukaan. Onko miehestä nyt sit vielä ottamaan koppia kevään tärkeissä peleissä? Kuitenkin se taito on olemassa. Mut sitten otetaan vielä toi NHL:n pistepörssi ja mainittu Leon Draisaitl. Hänellä on siis yksi maali enemmän tehtynä kuin Aholla, mut sitten kun katsoo tätä pistepörssilukemaa. Aivan jäätävän kovaa tekemistä. Käytännössä 100% menee vielä tämän viikon peleissä rikki. Ja se viime kauden ennätys 105 pistettä, niin sekin on helmikuun aikana rikottu. Eli Edmonton Oilers, joka on tottunut superpelaajiin. On Gretzkit, Messierit, Paul Coffeyt, Jari Kurrit, kaikki. Siellä on ollut supertähtiä 80-luvulta asti ja 70-luvun lopulta asti. Siellä kaupungissa ollaan totuttu näihin jätkiin. Ja nytkin siitä Connor McDavidista ansaitusti on paljon kohistu. Mutta jotenkin musta tuntuu, että tämä Leon Draisaitl ansaitsisi vielä enemmän huomiota. Hän on iso kokonen, kuten näkyy, karmea tekemään pisteitä, komea. No niin, nyt sinne voitaisiin joku junnu haukkuu mut homoks. Se on muuten ehkä noloin haukkuma termi, mitä voi käyttää, että homottelee jotain. No, mut kuitenkin katsokaa nyt, tämä mies on kuin veistos. Ei häneltä mitään puutu. Pistepörssin voitto, jos terveenä pysyy, niin on ehdottomasti tämän saksalaisukkelin käsissä. Edelleen nuori, 24 vuotta, paljon upeita pelivuosia jäljellä ja on ollut nuoresta asti sellainen seurattu pelaaja. Hänet varattiin pienimmällä numerolla saksalaispelaajista. Ekan kierroksen varausnumerolla 3 muistaakseni. Huikee seppä, kiva katsoa hänen pelejä. Sitten sinne futiksen puolelle. Champions League. Otetaan tässä nyt nämä otteluparit. Ja ensinnäkin minua itseäni eniten kiinnostava ottelupari. Real Madrid, Manchester City. Cityn tilanne. Viime viikolla tuli uutiset nyt sitten näistä tulevista bänneistä liittyen mestarien liigaan. Miten se näkyy joukkueen otteissa? Toinen kysymys. Edelleen se peikko. Se mestarien liigan voitto. Sitä City kovasti havittelee. Mutta minkälaisen paineen se jälleen tähän muutenkin paineistettuun kevääseen tuo? Mulle City on ollut pettymys. Ennen kaikkea se puolustuspelaaminen Valioliigassa ei ole ollut lähelläkään sitä tasoa, mitä se on kovimmalla kilpailijalla Liverpoolilla. Kyllähän asetelman piti olla ennen kautta se, että Liverpool ja City ratkoo mestaruutta, Cityn piti haastaa, mutta kuten on nähty, ei ole riittänyt. Samaan aikaan liigassa Real Madrid on pelannut hienosti ja johtaa koko sarjaa. Monella varmaan papereissa tähän ottelupariin City olisi ennakkosuosikki. Tämä on aika kiikun kaakun, mutta minä sanon, kuulkaa tässä ja nyt, absoluuttisena totuutena, että jatkoon menevä joukkue on lopulta Real. Todella paljon odotan myöskin tältä otteluparilta Borussia Dortmund PSG. Jos katsoo Borussia Dortmundin puolustuspelaamista, saldoja sieltä, niin kaiken järjen mukaan Neymar, Mbappe ja muut PSG:n huiput pommittavat ton Dortmundin puolustuksen rikki. Tässä sarjassa voi tulla paljon maaleja, nimittäin kyllä se Dortmund osaa myöskin hyökätä ja maaleja iskee. PSG:n iskukyvystä ei ole mitään kysymysmerkkejä, joten värikäs ottelusarja ennustan on tulossa ja ihan saletisti PSG menee jatkoon. Olisiko oikeasti tämä kevät sellainen, että PSG menisi sinne finaaliin, jopa voittaisi koko liigan? Mä sanoisin, että ainakin finaalipaikka voi olla lähellä. No sitten, totta kai Liverpool on ennakkosuosikki Atletico Madridia vastaan. Mä en kuitenkaan lähtisi tässä nyt liputtamaan aivan pommin varman jatkopaikan puolesta. Edelleen Liverpool ehdoton suosikki, mutta voi tulla yllättävän tiukka ottelupari. Heitän kuitenkin tässä lopulta Liverpool. Vielä tiukempi tulee olemaan tämä Napolin ja Barcelonan välinen kapina. Napoli alkulohkossa väläytteli mun mielestä lupaavia otteita, on tietenkin ollut erikoinen rikkonainen kausi, mutta mä en millään muotoa näe, että tässä nyt Barcelona on se joukkue, joka kävelee italialaisten yli. Mä jopa ennustan, että tässä tullaan näkemään, kuulkaa, italialaisten voitto. Siis lopulta, kun puolivälierät on pelattu, niin minä sijoitan tässä kohtaa jatkoon Napolin. Inhottavan Napolin ja Barcelonalla tietenkin jälleen kerran se painekattila siellä porisee. Napoli.
Sitten vielä puolivälieristä jatkoon. Tottenham oli muuten erikoinen Aston Villa-peli eilen. Kiitos Aston Villan puolustukselle siitä voitosta. Sitten jatkoon menee Bayern München. Mielenkiintoinen ottelupari, mutta lopulta jatkoon. Ehdottomasti Juventus jatkoon. Juventus muuten on mun papereissa erinomainen vaihtoehto myöskin koko Mestarien liigan voittajaksi tänä keväänä. Finaalipaikka ainakin hyvinkin lähellä käsissä Juventuksella, jos tälleen jatkuu. Mut sitten Atlanta vastaan Valencia. Ei mulla mitään hajua. Onks sulla? En minä tiedä. Valencia. Sanotaan vaikka niin. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon. Pakko kommenttia, tykkää jos maistu. Kiva oli taas puhua vähän monipuolisemminkin sportista. Sitä sporttivarttiruutua on kyselty. Mä en enää tuu ihan sellaisenaan näitä tekemään, mutta tässähän nyt oli paljon sporttivarttiruutumaisuutta, kun käsiteltiin vähän useammasta kantista urheilua. Ja sitten hei, nopein keino meikäläinen ottaa kiinni on IG-tili. Mä yritän vastailla oikeesti kysymyksiin, kommentteihin, mitä sinne tulee. Niitä tulee paljon, mutta kyllä mä mielestäni hyvällä prosentilla niihin vastaan. Jos et vielä seuraa, ota tosta Linnanahden IG-seurantaa. Tällä viikolla vielä toinen video. Moro!